rallimaailma tänä päivänä on kovaa työtä, kovaa kilpailemista, kova näytön tarve, pitää olla nopea, pitää voittaa pätkiä, pitää olla 4-5 joukossa joka rallissa, mihin osallistut. Silti välttämättä ei riitä, että saat sen tallipaikan. Se on kovaa puurtamista ja pitää olla onnia tuuripuolella. Kyllä, sitä voi sanoa, että se on raaka maailma. Paljon on nuoria yrittäjiä, paljon on nopeita kuljettajia. Kilpailu on kovaa, vähän on paikkoja, tiimit pitää välivuosia. Vanhat konkarit ei malta lopettaa. No kyllä nyt eletään niin kuin kriittistä aikaa, että tuleeko ralliautoilija vai ruvetaanko tekemään jotain muuta. 2003 tämä vuosi katsotaan. Kyllä jos ei vielä 2004 ole ralliammattilainen, niin sitten vielä tarvii toivoa ja uskoa, että 04 vuonna saadaan jotain näyttöpaikkoja, pääsisi ajamaan, näyttämään kuinka hyvä on. Ja sitten 05 vuonna viimeistään saisi rallipaikan. Et kiire on, että pakko olisi saada itsensä läpi lyötyä. Se, missä on hyvä ralliautoratissa, niin tietysti auton käsittelytaito, nuottiin luottaminen, nuottiin uskominen, ne on hyviä. Että ne on vahvoja puolia, mitkä erikoiskokeita ajetaan ensimmäistä kertaa, niin niillä on yleensä onnistuttu hyvin. Joka osa-alueella on tietysti paljon kehittämistäkin ja parantamista on ennen kaikkea kielitaito, fyysinen kunto ja sitä kautta tietysti auton testaaminen ja auton opiskelu tulee sitten seuraavaksi. Tähän asti se uran kohokohdat on kyllä 2000 vuonna Suomen mestaruus N-ryhmässä ja Ruotsin sekä Jyväskylän MM-rallien N-ryhmän voitto. Sekä yksi kovin saavutus on kyllä pohja-aika Uudessa-Seelannissa viime vuonna. Tämän hetken tilanne Mitsun kanssa on, että nyt käydään nuotittamassa 10 MM-rallia sekä mahdollisesti ajetaan muutama MM-ralli. Toivon mukaan Jyväskylä ainakin ja neuvottelut on käynnissä sitten seuraavista vuosista.